Morjesta rakkaat YouTube-katsojat. Tänään pistetään taas yksi kebab-ravintola, kebab-pizzeria testi. Ja se on semmonen kuin Torino Kebab Jägerläs. Ja yritetään tilata kebabikotti. Kuulema, ne tuo tänne asti oikeesti. Katsotaan, tuleeko perille. Noni, sieltä taitaa tulla meidän kebabit. No, sieltä tuli kebabimies. Vastaanotto tuli. Vastaanotto tuli. Että meidän... Eikö jää? Meidän... Musta on ehkä tämä nälkä kuin sulla. Ehkä. Että meidän voimailija Johani on nyt välillä kebabissa töissä. Ja... Kyllä. Maanantai, tiistai ja... Torstai. Torstai, iltaisin. Hän sit kuljettaa. Ja ainoa kebabi, mikä kuljet oikeasti niin kuin tänne Turku asti. Mitä maksaa kuljetus? 7 euroa tänne asti. Tästä ei riitä edes bensaa rahat mun mielestä. Tai just, no just. Niin, no hyvä. Tää on palvelu. Unohtuin sanoa, että joo, siellä Torino Kebabissa on semmonen kuin Juhani Pizzakin. Eli Juhani niminen pizza. Joo, ei pelkä yhtä koira, no totta kai näin iso mies. Niin. Joo. Joo, mitä mun piti sanoa? Niin. Mitä sinne kuuluu, sun pizza? Juhani pizza, joo, se on tupla kebab, aurinkosta herkkusia, niin tupla juusto. Ja se on 12 euroa. Kaikki tuplana. Joo. Ei oo paha hinta siihen. Joo. No niin. No niin, kebabit tulit. Niin kuin pyydetty. Majoneesit erikseen. Tilatin sit lapsille kebab pelkkä ranskalaisilla, ei mitään kastikkeet, ei mitään salatti. Näköinen kuittikin mukana. Saa valmiin siitä verotkin. Et ei ole mitään ilman kuittia. On niin kuin pitäisi olla. Toinenkin niin, mitä pitäisi olla. Niin kuin tilattiin. Ja sitten tää on mulle. Niin kuin pitäisi olla, että ranskalaiset tulee päälle, eikä jää alle. Muuten ranskalaiset jää semmoiseksi, varsinkin jos tilat, niin kestää kuljetuksessa vähän aikaa, sitten ne ranskalaiset menee semmoiseksi. Sitten kun pistät niin kuin kebabi ranskalaisten päälle. Mutta maistellaan. Ihan reilu kokoinen annos. Että näkee, että tässä on kukkuraki päällä. No mä kuvaan vähän lähempääkin. Katsotte miten paljon lihaa. Eli lasten annokset. Sanotaan näin, että lapsille aika iso annos. Jos ajattelet, että tää on niin kuin lapsille tilattu. Ja sitten tää on mun annos. Ei mitään, katsotaan miten paljon lihaa. No joo. Liha on ihan hyvin. No niin, pojatkin, lapsetkin tulit ja ne rupesit kans syömään, niin rupen mäkin. On muuten hyvä. Sitten, mistä mä vielä tykkään on se, että yleensä kebabissa laitetaan niinku sitä punaista kastikkeetta näin, että koko se kebabi ui siinä sisällä, niin monesti jos mä muistan, niin sit mä sanon, että pistääkö niin tosi vähän sitä kastikkeetta, koska mä en tykkää jos sitä liikaa. Ja tähän on oikeesti sekoitettu vähän niinku kebablihaa sisällä vissi, ja mun mielestä se toimii tosi hyvin. Toisestakin huoneesta kuuluu, että lapset tykkää. Niin. Katsotaan mitä salatti täällä on. Näyttää olevan ihan tuore salatti. Ihan hyvä. Suolakurkkukin. Jalapeno. No on hyvä.
Niin. Mutta mistä mä erityisesti tykkään, on se, että tänne Vahtolle ei saa tilata mistä kebappi eikä mitään ruokaa. Olen mä joskus, tai aika monestikin, Erkin kanssa täällä, mun kaveri Erkin kanssa, no, oltu ja ehkä on juotu vähän olutta, ei pysty ajamaan. Ja usein meidän paikallinen Vahtokebab on suljettu, ne tulee kauhean kebabin himo, mutta ei saa mistä tilattu. Ainoastaan yksi kerta me ollaan saatu tilattu, mun mielestä se oli Airin kebab, mikä on siinä Ruskosta vielä vähän Turun suunta. Monesti ollaan soitettu sinne, mutta kerran ne toit itse asiassa tänne asti. Se oli kans näin, että me soitettiin sinne. Ne sanoisit, että joo, että ei me näin kauas tuo. Sitten ne soitti takaisin vähän ajan päästä, että joo, että me voidaan tuota. Mä en muista, mitä hintaa ne pyysit siitä. Se oli joku ihan älyttön hinta. Niin me ei suostunut siihen ja jotenkin sit, mä en muista, soititko se vissi kerran vielä takaisin. Ja mun mielestä se kuljetus oli loppujen lopuksi joku 20-25 euroa. Ja se on vaan yksi ainoa kerta, mistä me ollaan saatu tilattu tänne asti, mitä ruoka. Ja eilen itse asiassa puhuisin saman Juhanin kanssa ja hän sanoi, että hän on siinä Torino kebabissa töissä silloin tällöin, eli maanantai, tiistai, olisiko torstai vai perjantai, mä en muista nyt iltaisin. Ja että kyllä hän tuo, jos on tarvis tänne asti. Ja nyt se pyysi siitä vaan 7 euroa. Se on mun mielestä vielä kauempana kuin on se Airin kebabi. Että tuskin, no se saa ehkä just ja just oman bensarahat takaisin siitä. Et se on se niinku iso plussa ja minkä takia mä edes teen tätä videoa. Niin tää on ainoa paikka, mitä tuo tänne asti. Niin kuin Juhaninkin sanos, silloin kun puhuttiin hänen kanssaan, niin hän sanoi, että jos sä tilat Huutoran kautta niiltä ruokaa, niin sieltä ei välttämättä saa tänne asti. Mutta jos sä soitat suora sinne, vaikka suora Juhanille, sit onnistuu. Onnistuu vaikka mihin vaan. Mutta mä suon tämän annoksen loppu ja katsotaan, annetaan jotain pisteitäkin siitä. Ruuat syötyy. Kyllä maha tuli täyteen. Sen voi sanoa. En osaa nyt sanoa, pistikö ne enemmän lihaa just sen takia, että mä sanoisin, tai onko se ihan normi annos. Niin voi olla, että hän vähän aavisti, että mä tein video. En tiedä, vaikka sanoa sitä. Mutta olen mä sieltä joskus ennenkin ostanut kebabi, mutta mä en kyllä yhtä muista, miltä se silloin maistui. Miten paljon se liha oli, en vaan muista yhtä, koska siitä on varmaan 3-4 vuotta aika jo. Voi olla, että silloin oli toinen omistajakin siellä, en muista kuule yhtä. Mutta ton perusteella, mitä nyt tuli, niin minkälaisia pisteitä mä annan, niin isot pisteet tulee siitä, että se toi niinku tänne asti. Että se on niinku ainut, kuka tuo tänne asti. Niin annetaan vaan niinku ruoalle pisteitä. Ja jos mä nyt vertailen johonkin Kaanan grilliin. Kyllä Kaanan grilli, oliko se Miksu Kaanan grilli vai? Joo. Juu, Kaanan grilli, niin kyllä Kaanan grillissä oli kans tosi hyvät. Tiiäks, mä en osaa nyt, koska se lihamäärä, niin mä veikkaan, että ne vähän laitat sinne ehkä lisää. Ei normaalisti ole näin paljon lihaa. Niin mä antaisin semmonen 9 pistettä. Mutta kun se ehkä ei ole nyt rehellinen. Rehellinen olisi semmonen, että mä en antaisi yhtä pistettä siihen, koska Juhani on mulla hyvä kaveri. Ja
Ja, mutta pisteet siitä, että toit tänne Turku Vahtolle asti, tästä on varmaan joku parikymmentä kilsa veikkaisin. Että jatkossa tiedän, että jos tekee mieli kebappi sieltä tilan aina. Turha edes soittaa mihinkään muualle, koska ne ei tuo. Mä olen kaikki lähi, tai me Erkin kanssa ollaan kaikki lähipaikat semmoset soiteltu läpi, niin ei vaan tuo tänne asti. Tietenkin jos maksat 100, niin kyllä sit kaikki voisi tuota, mutta ei. Tämä maksoi vaan 7 €, ja hän sanoi, että, se on niinku ihan virallinen hinta, 7 €, että ei tässä ole mitä kaverille hinta tehty, niin tämä on niinku semmoinen hinta vaan. Ihan jees siitä. Käykö vaan testaamassa ja tilaako sieltä, niin varmaan aika moni katsoja on täältä Vahtolta päin kanssa. Niin, että kaikki varmaan Vahtolta tietää, että ei mistä pysty tilaamaan kebabi tänne, niin Torino kebab, sieltä pystyy tilaamaan. Tää ei ole mitään maksettu mainos eikä mitään semmoinen, niin teen vaan video sen takia, että kaveri on siellä nyt töissä ja sen takia, että ne tuo oikeasti tänne asti. Yksi ainut kuka tuo. Ei tässä mitään muuta. Muistakaa pistää kanavatilauksen, peukkoa ja kommentti siihen alapuolella mahdollisesti ehkä kuka vielä voisi tuota tänne asti kebabbi. Ei mitään, me nähdään taas seuraava video parissa. Ja se on moro.